The best that's found in Calcutta town. Hurdy, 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 I'm a rice and curdy, I'm a rice and curdy. So hurdy, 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 I'm a rice and curdy. I want for two, special pie for you. Hi ho Silver, Sapanen studiossa. Kalpan harjoituskausi roihuaa kuin liehuva liekin varsi. Käydään läpi viime viikolla pelatut Kalpa Jyp 21. päivä 8. ja Ilves Kalpa 23. päivä. Pelatut harjoitusottelut. Kuopiossa pelattu ottelu päättyi Jypin voittoon 1-4. Ottelu oli melko rikkonainen, paljon jäähyjä. Kalpa sai peräti 11 ylivoimatilaisuutta, niistä 1 maali ja ylivoimapeli jälleen murheen kryyninä. Vain 9% ylivoimaa. Toisaalta sitten Jypin ylivoimaprosentti oli pyöreät 0. Eli Kalpan alivoima ansaitsee aina tunnustuksen, kun 0 menee omiin. Voisi sanoa, että Jyp on jonkun verran kuntopuntarissa edellä ja joukkue vaikuttaa melkoisen iskukykyiseltä. Erityisesti Puustinen, Perttu, Varka ketju oli todella pirteä ja Vitols tai Svitals, siinä taisi selostaja lausua tämän Jypin maalivahdin ainakin 3 eri tavalla, mutta joka tapauksessa 23-vuotias latvialainen kyllä nollasi tuossa pelissä Kalpan melkoisen tehokkaasti. No hyvänä puolena laukaukset voitettiin peräti 55-24 ja kiekohallinta meni Kalpalle 65-35. Eli paperilla siinä nyt ei ollut ihan niin suurta hätää kuin mitä numerot ehkä antaa olettaa. No pelaajista sen verran. Simon Taival pirteä, hyvät veivit siinä ensimmäisen erän lopulla, mutta ei aivan maalia sitten kuitenkaan. Myöskin Kantner pirteä. Lappalaisen Lassen meno näyttää vähän kankealta. Ei vielä aihetta suureen huoleen, harjoituskausi menossa ja vanha mies lämpeää vähän hitaammin, mutta toivottavasti nyt kuitenkin lämpeää. Jatkolalta ei aivan se vahvin peli, torjuntaprosentti alle 77. No sitten näihin uusiin pelaajiin otetaan seurantaan Kanakki, Kurri, Kombe, Iivari Räsänen. Iivari hieman pihalla siinä ensimmäisessä erässä, mutta paransi ottelun kuluessa otteitaan. No sitten Kanak, otteet ei merkittävästi ole menneet eteenpäin tuosta Kärppää pelistä. 0-1 Kanak sählää. Puustinen ja Varka pääsee pistämään kiekon maaliin. 2-0 maalissa sillä oli Veikka Mononen ja taisi olla Iivari ja Lantta paikalla, kun kiekko laitettiin Kalpan verkkoon. No 3-0 tai 0-3 maalissa Kanakki kaivaa jälleen kiekkoa verkossa. Osittain menee kyllä Jatkolan piikkiin se myös. 12 minuuttia 56 sekuntia peliaikaa -2 siitä ottelusta Kanakille. Epävarmalta ja virheherkältä vaikuttaa, mutta nyt pitää muistaa, että harjoituskausi ja tosi pelit on eri asia. No sitten Patrik Kurri. Hänestä on puhuttu, että ei osaa aloittaa. Ja katsoin tämän Kurrin aloitusprosentti, niin 25% oli tuossa Kalpa Jyp-pelissä. Christian Kombe, hän aloitti hieman paremmin, 37,5%, ei mikään järisyttävän kova prosentti hänelläkään. 14,5 minuuttia sai peliaikaa, ei mikään täydellinen peli häneltä, mutta sitten tuo Ilves-peli oli huomattavasti parempi.
Ylivoimassa kokeiltiin erilaisia koostumuksia. Siellä oli, taisi olla kahdessa ensimmäisessä erässä oli Kurri oli pakkina, ja sitten siellä oli Rissanen, Kanter, Klementti ja Lappalainen. Mutta kolmannessa erässä Kurri laitettiin sitten YV:llä maalin eteen, ja se vaikutti olevan hänelle vähän luontaisempi paikka. Kakkos YV:ssä oli Mäenpää, Kompe, Kiiskinen, Larsen, Simon Taival. Ajoittain pyöri YV hyvin, mutta kyllä siitä sellainen päättäväisyyden puute hieman huokuu. Jyp ei sen kummemmin siirrellyt eikä hieronut, vaan toimitti kiekkoa maalille, mutta kuten sanottu, niin ei Jyppikään maalia saanut. No sitten Ilves Kalpa, joka pelattiin Hakametsän jäähallissa pari päivää myöhemmin. Ilves vei pelin 5-4 voittolaukausten jälkeen. Siinä pelissä niin pelitapa alkoi jo näyttämään Kalpalle, sille Kalpalle, mitä on Petri Karjalaisen aikana totuttu, eli toisin sanoen viime kaudella. Yhtenäisyys sieltä hieman puuttui, se tulee toistojen ja harjoitusten myötä, kun uudet pelaajat saadaan mukaan tähän juttuun. Ja Rissasen Jaakko taaskin sanoi tuossa ennen Jyppipeliä annetussa haastattelussa, että ei tässä pelitapaa tälle kaudelle olla muuttamassa mihinkään, vaan vanhalla sapluunalla mennään. Mutta Ilves-peli, se oli tilastojenkin perusteella hieman tiukempi peli. Kalpa voitti laukaukset niukasti 52-49, kiekohallinta meni 50-50. Toki Ilves on luonteeltaankin hieman erilainen vastustaja kuin Jyp. No pelaajista, niin mielestäni Kompelta vahvempi peli ja ehkä vahvin tällä harjoituskaudella. Käytti yllättävän hyvin sitä isoa kroppaa hyödykseen. Että hän on iso pelaaja, mutta se ei ole aivan sanottua, että tällaiset isot pelaajat sitten, varsinkin kun on Mestiksestä liigaan tullut, niin osaisi hyödyntää, mutta hyviä merkkejä näytti Kompe tästä, että mitenkä sitä isoa vartta käytetään hyväksi, eli sijoittumalla, suojaamalla, niin poispäin. No sitten Patrik Kurri, todellinen ottelun herra ja hidalgo, asenne, kiukku, päättäväisyys. Hän näytti siellä kyllä kulmahammasta, tehot 2+1, hieno maalin edestä luutiminen, 2-1 maalissa ja tasoitusmaalissa samoin, niin maali edestä Klementiltä siinä hyvä esityö. Eli siinä näytti Kurri kyllä olevansa potentiaalinen tämän kauden kometta. Vielä toki ei kannata kiinteistöä kiinnittää Kurrin sensaatiomaisen kauden puolesta. Tässä voi käydä aivan hyvin niin, että Kanakki paljastuu laadukkaaksi hyväksi pakiksi ja Patrik Kurri pistetään kiertoon. Liigapelit on aivan eri pelejä sitten, mutta hyvältä näyttää. No Iivari Räsänen, päälle 14 minuuttia peliaikaa, +1, parempi peli kuin tuo Jyppi-peli. Iivarikin menee sillä koko ajan eteenpäin, eikä hänestä nyt mielestäni tarvitse hirveästi huolta kantaa. Pelasi siellä tällä kertaa Elorinteen kanssa, ja kun taas tuossa Jyppi-pelissä Lappalaisen kanssa. Ja mielestäni ihan ok, kummankin heidän kanssaan se peli sujui. Ja siinä on tosiaan tarkoituksena varmaankin vähän roolittaa sillä tavalla, että Iivari tarjoaa enemmänkin sitten vastapainoksi liikettä, hyviä syöttöjä, kun pakkipari on tällainen järkelemäinen rautajätti. Jälleen kerran Kanakilta hieman heiveröinen peli, mutta ehkä hieman parempi nyt sitten kuitenkin +/-0. Ja peliaikaa tuli vaille 18 minuuttia. 1-2 minuutin jäähyn hän siinä otti, eli kyllä Kanakissa toivoa on, ja mitä ilmeisemmin, että kun hänelle annetaan tuota peliaikaa enemmän, niin siitä tulee varmuutta, mutta
hieman on se syöttäminen, mikä pitäisi erityisesti olla tällaisella kiekollisella puolustajalla vahvuus, niin siltä tulee aina vähän tällaisia kummallisia, voisiko sanoa, arviointivirheitä, ja sitten sijoittuminen on sillä puolustuspäässä aina vähän sinne päin. Jyppipelissä pelasi Ville Ruotsalaisen parina, ja Ilves-matsissa pääsi sitten Filip Westerlundin kaveriksi. Seuraillaan pelaajaa ja katsotaan mihin homma kehittyy. Kalpalla 3 YV:tä, 0 maalia. 1 ylivoimaketju oli Veeti Miettinen, Benjamin Korhonen, Kantner, Mäenpää. Ja sitten toinen ketju oli ehkä Simon Taival, Kompe, Klemetti. Ja tämä ketju sai nyt sentään vähän uhkaa sinne, mutta maalit jäivät puuttumaan. No, sellainenkin ihme nähtiin, että Kantner teki sitten ajassa 58-12 maalin ilman maalivahtia. No, tuomarin linjasta, niin ilmeisesti nyt on tarkoitus, että tällä kaudella otetaan pienetkin koiruudet pois, koukkimiset, kahvaamiset, roikkumiset, ja tässä harjoituskaudella on tätä linjaa nyt sitten yritetty ajaa sisään, mutta aika ihmeellisiä temppuja siellä sai Ilves-pelissäkin tehdä, että saa nyt sitten nähdä mikä se linja todellisuudessa on, kun liiga alkaa. Sanotaanko näin, että se olisi kiva, että tällainen estäminen, kahvaaminen, ronkkiminen otettaisiin oikeasti pois ja taito kiekko pääsisi sitten oikeuksiinsa, ja Kalpahan siitä toivottavasti tässä tapauksessa hyötyisi, mutta olen nähnyt liian monta kertaa tämän saman tarinan, että on sanottu, että nyt linja muuttuu, ja sitten kauden alussa sitä on yritetty pitää, mutta sitten kun joulu koittaa ja viimeistään kevät koittaa, niin sitten se linja on taas sitä painimista. Eli antaisin nyt Kalpan seurajohdolle sellaisen, tai valmennukselle sellaisen ohje, että kannattaa mieluummin varautua tähän painimiseen. Mutta katsotaan, aina saa toivoa. Jos nämä 2 matsia nyt tiivistää, niin pelitapa menee eteenpäin. Se tulee varmastikin toimimaan. Uudet pelaajat aika hyvin jo sisällä. Tässä Lukas Kanakia lukuun ottamatta. Toisaalta sitten taas Patrick Kurry yllätti itseni. Hänellä on siellä jo tässä vaiheessa hirveä asenne ja kiukku päällä. Ja jos hän nyt paljastuu tällaiseksi Mikko Koivu tai Martin Sonnenberg-tyyliseksi powerhouseiksi, niin sehän on sitten Kalpalle ensi kaudella enemmänkin kuin salainen ase. Se on 007 ja salainen ase. Kalevan pallosalama. No, harjoituskautta jäljellä vielä 3 ottelua vastassa uudelleen Jyp, KK ja Jukurit. Ja rupesin tässä vähän tarkistelemaan. Ajattelin nimittäin, että 6 harjoitusottelua on poikkeuksellisen paljon, mutta se on itse asiassa poikkeuksellisen vähän, sillä joillain kausilla Kalpa on pelannut jopa 8 valmistavaa ottelua. Tuossa 2017-2018 kaudella Kalpa pelasi harjoituskaudella 8 ottelua, osa niistä tosin oli CHL-matseja, ja siinä on tietysti vähän erilainen viba, mutta sitten 2020 ja 2021 kautta ennen, niin Kalpa pelasi 8 harjoitusottelua, ja silloin ei ollut CHL käynnissä. Ja ehkä sellainen keskimääräinen harjoituspelien määrä on ollut sellainen 7. Tosin 16-17 kaudella Kalpa pelasi poikkeuksellisesti vain 3 harjoitusottelua. Ja silloinhan tuli hopeaa, että kannattaisikohan ennen kautta harjoitella mahdollisimman vähän eikä mahdollisimman paljon, niin mitalleita tulee.
Otetaan loppuun vielä kuulijakysymyksiä. Täältä on somesta joku kysynyt. Minulla on kämpässäni hämähäkkejä. Tarkoittaako tämä sitä, että ei ole hometta? No näin olen ymmärtänyt. Tuossa kun yksi päivä keskellä yötä hämähäkki talsi tuosta naaman yli ja heräsin siihen, niin näin minä ainakin haluan itselleni uskotella, että sillä oli joku hyvä tarkoitus. Onko kana näyttänyt yhtään paremmalta teidän silmään nyt näissä muissa peleissä, Jyp Ilves? No tähän lähetyksessä jo vähän vastasinkin. Ehkä hieman, mutta tämä ei vielä riitä. Sitten Henu kysyy, minkälaiset odotukset tulevaan kauteen? Sapanen vastaa, mikä muu kelpaa kuin mestaruus. No sitten P. Parkkonen kysyy, Patrick Kurri, tulevan kauden sytyttävin pelaaja jo nyt? Sapanen vastaa, kyllä. Sieluni roihuaa ilmiliekeissä ja Patrick Kurri tulee olemaan todellinen sydänten pyromaani. Vinkula Vonkula 88 kysyy tällaista. Joukkueessa on nyt Kana K, Kurri P ja Kukko R, eli roosteri. Voiko tämä olla sattumaa? Sapanen vastaa. No ei todellakaan voi olla sattumaa. Tämä on viimeistään todiste siitä, että me elämme simulaattorissa, eli olemme Sims-pelin hahmoja, joita joku tuleva 100 vuosia vanha sivilisaatio ohjailee. Lämmin kiitos kysymyksistä, lähettäkäähän niitä jatkuvana tulvana. Kyllä me vastailemme, teitä vartenhan me tätä teemme. Lyhyestä virsi kaunis. Palataan asiaan, kun ensi viikon harjoituspelit Jyppiä ja KK:ta vastaan on saatu pakettiin, eli keskiviikkona 28. päivä Jyp Kalpa Suolahdella ja sitten 38. KK Kalpa tuolla Kouvolassa. Ja sitten ennen liiga-avausta Kalpa pelaa vielä kotona Jukureita vastaan torstaina 5. päivä 9. Nähdään kenties hallilla.